Hei kaikki! Tervetuloa Sunset Idolsin kolmanteen liveen! Hei! Nyt teknisistä vioista johtuen meidän oli pakko ottaa tästä livestä kaikki juonut pois. Vähän harmi, koska me työskenneltiin meidän juonnon kanssa tosi ahkerasti, mutta tällaisia asioita vaan sattuu ja niiden kanssa pitää elää. Mm-hmm. Voitaisiin sen sijaan nyt keskittyä siihen, että mitä tää live sisältää. Eli siis meillä on Miusalta 2 koko ryhmän tanssia ja jokainen suvunit esittää sen lisäksi myös 2 tanssia. Mutta meillä on myös tällainen yllätyskappale, jonka kanssa me ollaan tehty töitä aika pitkään. Katsokaa siis koko live loppuun asti. Arigatou! Meidät löytää somesta nimellä @sunset.idols2sllä perään. Nyt mä toivon, että nautitte esityksestä ja arigatou gozaimasu, että tulitte kattoo. Moikka! してみる上向いてそこを眺め
「信じる」
今年の夏の匂い、いつもとは違うみたい。今年の夏の匂い、秘密に酔う香り。今の私が少し大人になりたい時は、あなたの声が聞こえた時なの。だから振り向いて、次に始まる夢は何でしょう。知らない切なさの予感、怖いけど逃げたくないの。微熱からミステリー、次に始まる夢は何でしょう。知らないときめきの予感、あなたから教えて。もっと偶然、それとも一人じゃ何もできない。辛いのは優しい態度、初恋はミステリー。甘い日差しに焼かれながらも、言えない臆病な自分、あなたへのお願い。もっとドキドキさせたい、私に恋をください。知らないときめきの予感、あなたから教えて。もっと偶然、それとも一人じゃ何もできない。
つだったらとっくに気がついてるよ。
Bye.
Tervetuloa takaisin studioon. Onkohan ne nyt kuitenkin ok? Hei, meillä on ehkä linjoilla täällä niin, porukkaa. Hei, täällä on meidän Nato eli Duo. Kiitos. No siis mä oon Alisa, mä oon tän ryhmän Nozomi Tojo ja Chika Takami ja vastuuhenkilö. Mä oon Helmi, mä oon tän ryhmän Eli Ajase ja Jouko Tanabe ja toinen varaliidereistä. Joo. Mahtavaa. Ja me ollaan Etelä-Suomesta, me ollaan Helsinki-Espoon alueelta. Pääkaupunkiseudulla toimitaan. Joo. Meitä on se 9 kappaletta plus 10 periaatteessa. Meillä on siis paitsi 12, mutta siis tota meillä on siis 9 virallista tanssia ja sitten meillä on 3-4 riippuen vähän niin avustajia. Joo. Siis suurin osa on vanhoja jäseniä, jotka on halunnut jatkaa toiminnassa, mutta ei ole vaan pystynyt tanssijana. Joo. Kyllä. Mutta koneissa arvostamme kyllä silti apua. Joo. Ja 28.9.2019. Meidän liideri Jenni on tuolla sohvalla, se ei halunnut tulla kameraan eteen. Eli siis 2019 puolella. Ei hätää, mulla on mun vesipyssy. Okei. No niin, hyvä. Meillä tuli vähän kiire, että sekin meni sekaisin. Tosiaan. Haluaisitteko, tässä sanottiin, että tämä on OM-projektin loppuun vienti, niin haluaisitteko kertoa vähän enemmän tästä OM-projektista? Joo. Voinko mä aloittaa tämän? Joo. Elikkä siis vähän sen jälkeen, kun mä liityin vuonna 2020, niin kävi sitten sellainen juttu, että meidän ihana Rin Angel, terkkuja, sä varmaan katsot tätä, ehdotti meille puoliläpällä sitä, että me lähettäisiin joskus huiksemme Japaniin. Ja no, se sitten vähän eskaloitu, me lähdettiin oikeasti miettimään asiaa läpi. Ja sitten me oltiin silleen, että hei, lähdetäänkö Viroon? Ja no eihän siitä sitten tullut mitään, koska rahaa piti kerätä 750 ja meitä oli 9 teini-ikäistä, jotka ei osaa kerätä rahaa. Ja me ollaan kaikki alaikäisiä ja vähän epäkäytännöllisiä ikäisiä muutenkin. Mm. Ja sitten tuli koronat ja kaikki muut ja teki elämästä hankalampaa. Ja Päätettiin tehdä kaikkea muuta. Mutta kuitenkin me saatiin 2020 loppupuolella myös idea, että tästä olisi supersiisti tehdä live. Ja sitten me alettiin miettiä, että okei, no mitäs tanssia, mitäs asuja. Ohoi makravut. Se on hyvä nimi tälle projektille. Siitä tuli semmoinen Insta-läppä ja sitten siitä vaan tuli tämän projektin nimi. Mm. Ja joo. Joo, siis siihen se sitten päättyi ja meidän laivamatkamme sitten korvautui lintsireissulla, joka oli hyvin mahtavaa. Siitä löytyy hyvin paljon materiaalia meidän Instagramista. Joo, siellä on semmoinen aivan täys kohokohta storeille ja sitten siellä on myös yksi semmoinen kuva. Kyllä. Eli teidät löytää Instagramista. Minkäs nimen takaa? Sunset.idols kahdella S:llä. No niin, kaikki pistää sitten seuruu sen Sunset Idolsin. Joo. Onko muita sosiaalisia medioita? YouTube, Instagrami? No siis YouTube-kanava löytyy ihan, että Sunset Idols ja no meidän yksi cover. Siellä on yksi joo, cover. Siellä on, yksi siellä, cover. Siellä on Shocking Party Aaraisilta. Ja muita someneille ei taida olla. No meillä on Linktree. Meillä on Linktree, sieltä löytyy meidän livet, mutta muita sosiaalisia medioita, ei vielä ole, mutta TikTok on mietemässä. No niin. Joo, hienoa kuulla, että pääsette kuitenkin koronasta huolimatta vähän se. Mites tämä oli esiintyminen tälleen live niin kuin etätapahtumassa? Varmaan vähän erilaista. No siis meidän kaikki esityksethän on ollut etätapahtumissa. Meillä on, tämä oli meidän kolmas live ja meillä on kaksi edellistäkin on ollut etänä. Et siinä mielessä oli sinänsä niin kuin tuttua hommaa meille. Et tavoitaan nyt sitten, että seuraava esitys saataisiin ihan livenä, mm-hmm. jos nyt tämä korona vaan sallii. Ja
No siis alun perinhän meidän oli tarkoitus kuvata ulkona, mutta sitten siellä satoi niin paljon, että meidän piti kuvata sisällä. Ja sitten siellä oli vähän tilan puutetta, että oli vähän ahastaneisissa, mutta niin kuin ehkä näkyy. Mutta niin kuin, niin. Aikakin alkoi loppua käsin, niin sitten kun piti vaihtaa kossia. Meillä oli semmoinen, oliko meillä 15 minuuttia aikaa vaihtaa kossit, joillain kesti puoli tuntia ja sitten se oli vähän säätöä. Joo, kuvattiin ykkösellä, niin sitten paniikissa. Eli vielä on asioita, mitä seuraavalle kerralle, jos etänä joudutaan tekemään, niin tiedetään, että tätä tehdään eri tavalla. Joo, mutta aina pitää ehkä harjoitella vielä. Onko täällä vielä tiedossa, että mikä on seuraava esiintyminen? Ei varmasti. Ei varmasti. Vähän on jotain, mutta kun ei ole vielä ihan täyttä, niin ei ruveta. Hakemus on lähetetty jo. Seuraava. Joo. No niin, mutta kuitenkin tulevaisuudessakin on vastaisuudessa luvassa esityksiä, mikä on ihan supermahtavaa. Nämä on yleensä kaikista arvostetuinta sisältöä ja halutuinta sisältöä, mitä tulee moniinkin tapahtumiin. Se on aina ilosta, että jaksaa. Onko teillä, kun on ollut vähän tällaista kotoilua ja niin kuin pienillä porukailla olemista, niin onko teillä ollut jotain semmoista niin lämminhenkistä sarjaa tai showta tai mangaa tai jotain tällaista, mikä on tullut palattua tässä koronan aikana? Mä aloin uudelleen kiinnostua Bandorista yhdessä vaiheessa ja se on puoliksi Jennin ansiota. Ja se on ollut mulle semmoinen semitärkeä sarja jo jonkin aikaa. Ja sitten no Love Live nyt kun tuli näitä uusia kausia, niin sekin alkoi sitten kiinnostaa taas enemmän. Ja sen kautta mä oikeastaan liityin tännekin. Täältä kameran takaa, niin mä palasin Bleachin, mä luin sen taas uudestaan. Mä luin sen sitten, mä luin sen sitten uudestaan. Yes! Hei, pitääkö meidän alkaa kerätä pisteitä siinä, että Naruto vai Bleach? Hei. Se on nostalgia, mutta se ei ole hygge semmoinen kisa. Mä sanon Bleach. Yes. Onko vielä lisättävää sarjoihin ja hyggeilyyn? En mä tiedä. Okei. Joo, sellaista se. Onko teillä kuitenkin harjoituksia varmaan se on saanut onnistuneesti järjestettyä, mistä olette samalla porukalla varmaan aina? Me treenataan aina tuolla nuorisotalolla ja meillä on itse asiassa joka viikko treenit. Niin, että järjestelmällisesti ja tasaisesti. No sillähän niitä tuloksia sitten syntyy, kun pysyy tämmönen yhtenäisessä. Tämmöinen taustakin tämän liven jälkeen. Meillä on tänään itse asiassa luvassa treenit. Joo, mennään sinne. Ruukaa teillä olla kuinka pitkä treenit aina kerrallansa vai onko se vähän... 2 tuntia. Joo. Mutta yleensä me jäädään aika paljon yliaikaan sinne. Ei voida jäädä, jos siellä on varaajia meitä ennen tai jälkeen. No niin, mutta ei sielläkin omeen jälkeen ketään. Joo. Joo, olen kuullut muitakin cosplay-piireissä ja tälleen, niin ryhmiä, joilla on just nuorisotalot on kovinkin niin anteliaita näissä treenitilanteissa ja siihen tarjoamissa. Toki riippuu aina, että miten nuorisotalolla on sali ja semmoista tilaa käytettävissä. Voiko teidän kanssa jutella muuten tälle ohjelman jälkeen tuo Discordissa, Twitterissä tai näin edespäin, että jos on kiinnostunut teidän toiminnasta? Luultavasti joo. Siellä kyllä varmaan pyörii meidän jäseniä tosi paljon siellä linjoilla. Mä tuun ainakin roikkuu siellä jonkin aikaa ennen kuin treenit alkaa. Niin treeneissä treenataan. Siellä ette pyöri silloin siellä. Tiukkakuri. Oikein. Niin on suolani, kun me välillä pelleillään treeneissä. Ei sulle nyt ole sananvaltaa, kun sä et halunnut tulla kameraa eteen. Niin. Ai tälle. Näin opettajan asemassa kannatan tätä niin kuin tiettyä kurinpitoa, mutta ymmärrän kyllä myös tällaisen, niin kuin pitää homma hauskana. Asemat on vaan niin kuin... Jenni, se pannari ei flippaa. Ei, siis se on vaan sana. Ei se kerro mitään. Täällä tapahtuu mahtavia asioita. Kuulostaa, että sielläkin on ehkä jonkinasteista vallankumousta käynnissä. On.
Mua vähän pelottaa, että milloin mä saan veitsen kurkkuun yöllä. Niin siis tämähän on tämä meidän mafia täällä. Että... Joo, siis meidän third years, Niko, Eli ja Nozomi, me ollaan synnytetty tällainen... Synnytetty tällainen mafia, nimittäin me ollaan kaikki niin kuin jossain korkeassa asemassa ryhmän toiminnassa, joten me ollaan Sunsetin mafia. Mä en edes tiedä, mistä se lähti. Eikö muistanpas, kun se lähti siitä, kun ekan liven kuvauksessa me otettiin niitä kuvia. Eiku, missä se oli? Siis jossain treeneissä se oli vaan, niin kuin vaan keksit, että joo, kolmosluokkalaiset on mafia ja kaikki muut kuolee. Ja sit meillä on... Te annatte tosi hyvän kuvan meidän ryhmässä. Kuulostaa myös, että teillä on hyvät fiilikset. Tämä nimenomaan kuulostaa. Tämä kuva, mikä mulle välittyy, on se, että niinku, tekemisessä on hauskaa meininkiä. Että se on oleellista. Ja... Mutta hei, tosi paljon kiitoksia osallistumisesta, esiintymisestä ja siitä, että pääsitte juttelemaan meidän kanssa vielä tämän. Joo, kiitos. Haluatteko sanoa jotain terveisiä vielä yleisölle? Mä sanon terkut kaikille Sunsetin jäsenille ja Löllölle varsinkin. Muistakaa, että te olitte loistavia ja kenenkään asu ei roikkunut. Jee. Yeah. Seuratkaa meitä Instagramissa. Mä sanon, että kiitos kaikille katsojille ja niille, jotka jutteli meidän liven aikana meidän kanssa. Kiitos. Yes. Kiitos tosi paljon.